Tänään pisteet vei muun muassa tässä Lassi Lappalainen vieressä. Mitenkä Lassi kommentoi päivän peli, yleiskommentit pelistä? Eka puoli aika, alku oli aika vaikea. En tiedä mikä, ei oltu verran. Mutta siis mun mielestä saatiin jalat auki, ehkä pää auki. Helposti oikein paljon saatiin pidettyä palloja. Toka puoli on mun mielestä vähän ne sai otteen taas. En tiedä mikä on, mutta kyllä tämä 3-0 peli putkeli, että kyllä pettää. Mihin sitä perustuu tai jos tehdään hyvää kauden alku tässä, niin on se, mikä siinä on perustunut? En mä tiedä, kaikki varmaan vaan, että kaikilla on tosi kova halu voittaa peli, huomaa kopiskin ja hyvä päivä treeni, että halutaan voittaa. Tosi. Miten kommentoit omaa peliä? No, ihan ok. Taas mä tiedän, että taas jäi maalikin puutteet, se on. Niin sulla oli muutama hyvä murtautuminen. Mitä? Jäikö ne kaivelemaan? No ei ne kaivele, mutta kyllä joistain sinne vähän paljon. Miten teillä on tämä Lukas Lingman sulla siinä aika lähellä? Miten teidän yhteistyö on toiminut? Se on toiminut tosi hyvin. Ollaan tunnettu kauan ja pelattu kauan. Kyllä se on hyvä pelaa. Miten se vielä, jos tuota sinun omaa henkilökohtaista tavoitetta, minkälaiset tavoitteet sulla on tälle kaudelle vielä? No, pelata mahdollisimman hyvin ja sitten maaleja nyt, jos taisin se kulmaan, niin jos saisi jotain tarjouksia, se olisi tavoite. Joko nämä esitykset riittää ulkomaan? No ei ehkä näin vielä, mutta jos tälle jatkaa, niin ehkä vielä aika näyttää. Kiitos Lassi, hyvä esitys tänään, onko lehdistöllä kysytty? Miten kauan te olette Lindmanin pelannut? No, 6-7 vuotta. Joo, eikö tämä, joka lähti ulkomaille Ropsista, niin kuuluuko se sama jengi? Sakylätöpä? Niin. Se ei ole kulunut niin kauan, mutta se 3-2 vuotta jengi kaava taas. Joo, kiitos. Okei, kiitos Lassi, hyvää kauden jatkoa. No niin, otetaan poikkeuksellisesti nyt Janille annetaan mikki, ja lähdetään purkamaan peliä, miten se näet pelin tänään? No tasainen peli ja siinä oli molemmilla vaiheita ja me oltiin vähän ehkä vähän väsyneitä oltiin tänään ja mutta oikeastaan niin mä oon tosi tyytyväinen siis poikien niin taisteluun ja siihen ilmeen, että me parannettiin meidän puolustuspeliä huomattavasti. Ja me saatiin erittäin paljon riistoja, saatiin tuolla yläalueella ja niistä vaan pallo ajautui. Siinä näkyi vähän sitä, että pientä itseluottamuksen puutetta, että päästään parhaalta sektorilta etenemään ja siirretään aika usein pallo laitaan ja käännetään niin kuin hyvä pressi tai niin kuin tavallaan palloriisto, niin käännetään keskitykseksi. Ne me ei olisi ehdottomasti hyödyntää paremmin. Siinä Savolaisella oli se, että läheltä piti paikka ja siinä oli vähän sama tilanne. Rassi sai sen riistoon ja keskeltä ei päästy etenemään ja vähän pallon kimpoili siinä. Mutta, niihin mä olin tyytyväinen, että niistä me ei nostanut ehdottomasti rankasta. Niitä me saatiin 3-4 kappaletta ja siitä tuli muutama semmoinen harha syöttöroksilta, jotka me olisi pitänyt hyödyntää vaan siinä pelistä paremmin. Ja tämä näytti heti niin kuin alkuun, näytti jo siltä, että maalin peli. Että mun silmään vähän molemmat joukkueet näytti väsyneiltä, me oltiin ehkä pikkusen väsyneempiä ja Ropsi sai sitä ajoittain otetta, mutta kaikki onnittelut Ropsille, että he oli terävämpiä tuossa lopussa tuossa erikoistilanteessa. Miten se tuo murtautuminen, elikkä useammassa pelissä varmaan joudutte tähän murtautumisongelmaan, miten sinun mielestä tänään onnistuttiin? No siis viimeiset ratkaisut oli tuossa varsinkin ekalla jaksolla, niin nehän oli aika heikkoja, että ei ne päästy sinne oikein kunnolla. Ja aina kun päästiin, niin sitten ne ratkaisut oli huonoja. Mutta siitä huolimatta niin me saatiin semmoisia niinku kohtuullisen hyviä hyökkäyksiä, että se parani toiselle puolelle hieman. Että ekalla puolella oli vähän tukkosen olosta se pelaaminen. Ropsi puolusti siinä hyvin. Siellä oli niinku koko joukkue puolikentän alapuolella. Ei siinä ihan helppo mennä, että välillä pitää vaan mauttaa ja kierrättää. Ja siinä on joitakin tilanteita toisella jaksolla, että ei meillä vaan kavereilla enää jalka noussut, että päätin nopeasti eteenpäin. Ja
Me ollaan paljon korostettiin ennen tätä pelistä puolustamista, että mennään puolustamisen kautta ja meille tulee ne riittävät maalipaikat ja ei vaan tänään riitä. Miten sinun roolitukset, jos puhutaan nyt vaikka keskikenttää, siellä on aika paljon taitavaa pelaajaa. Miten, mitä mieltä sä olet heidän roolituksesta? Nissilä, Elsai, Pennanen. Miten heidän roolitukset menee? Nyt mä en niin ymmärrä kysymystä. Elikkä saatko itsestään parhaan esiin? Joo, siis eihän me olla mitään muutettu, että me ollaan koko ajan pelattu samalla tavalla. Pete on niinku tollanen pelin rakentava laitapelaaja ja sitten meillä oikealla puolella vähän suoraviivaisempi laituri. Sitten Saksman on pohjalla. Siihen jos keksii joku vaihtoehto, niin kiitos. Otan mielellään neuvoja vastaan, mutta Saks pelaa pohjalla ja se ei ole hänelle ominainen rooli, että hän haluaisi pelata ylempänä vähän niin kuin kasina, joutuu siinä aika paljon malttamaan. Ja sitten Nissilä ja Sait pelaa niin kuin tavallaan kyppipaikkaa ja Sait pelaa ihan tasan tarkkaan sitä roolia, mitä hän pelaa, on pelannut kaikissa aikaisemmissakin seuroissa. Ja välillä hän voisi pelata totta kai vähän ylempänä, mutta sehän on tuollainen vähän niin kuin ehkä vähän niin kuin enemmän playmaker-tyyminen, että tulee vähän alemmas. Ja mä olin erittäin tyytyväinen niin kuin hänen esitykseensä tänään. Mutta usein kun hän saa pallon, niin siinä on niin kuin kaksi linjaa edessä, ettei se ihan helppo ole. Mitä sanoit Kopissa, kun lähdit tuolta Kopista, miten tästä jatketaan? Mä sanoin jätkille vaan, että he suoritti tänään mun mielestä ihan hyvin. Me oltiin väsyneitä, mutta siitä huolimatta niin upea taistelu pojilta. Mä sanoin vaan, että pitää vaan uskoa, että me ollaan kolme peliä pelattu ja tässä ollaan niin kuin heittämässä kirveistä kaivoa ja on niin helppo olla niin kuin voittajan kyydissä. Ja tämmöisiä vastoinkäymisiä, että jos joukku ei tästä niin kuin kasva niin kuin henkisesti ja me ei kasveta joukkueena, niin me ollaan ihan oikeassa paikassa. Meidän pitää ehdottomasti vaan uskoa tuohon hommaan. Ja ei voi yksi ja kaksi tulosta niin kääntää kaikkea työtä niin kuin jotenkin väärään suuntaan. Et viikko sitten, kun oltiin tässä samassa paikassa, niin kaikki kehuet pelattiin niin hemmetin hyvin Honkaa vastaan. Ja nyt sitten niin, tuo peli ei enää riittävän hyvää. Mä uskon tuohon joukkueeseen ja meidän pitää vaan uskoa siihen hommaan ja jatkaa eteenpäin. Et se palkinto tulee sieltä ennen kuin tämän myöhemmin, ja paremmalta se maistuu. Juuri näin! Kiitos Jani, ja annetaan tänne sitten. Onko saanut kysyä? Saa kysyä. Onko maanitekijä yhä kateissa? No olihan se tänään kateissa, kyllä meillä on ihan maalitekijöitä, että jos tässä puhutaan niin kuin hyökkääjästä, että onko meillä hyökkääjä, niin Atspurje pelasi enemmän otteluita kuin Salmi viime vuonna ja hän oli vielä viimeisen kierroksen niin kuin hyökkääjä ja hän aloitti tänään vaihdossa ja Saku Savolainen sparras ja siinä tuli paikkoja useammille pelaajille, tuli Pennaselle, tuli Savolaiselle, tuli tuolle Karjalaiselle ja niistä sitten vaan pistää palloa pystyyn. Että kyllä maalintekijöitä viime vuonna löytyi laajalta rintamalta, että en mä usko, että se on mihinkään muuttunut. Takaa vielä kysymys. Joo, semmoinen Latulevissi jos hankittiin varmaan lähtökohtaisesti ykköskärjeksi Garcia laidalle. Garcia ei palannut vielä yhtään peliä, olisi kokoonpanossa mukana. Latulevissi, jos tämän kokoonpano on ulkopuolella, niin johtuuko siitä, että me ette yksinkertaisesti ole tarpeeksi hyviä tällä hetkellä kokoonpanoa? Joo. No niin, nyt on Jani jo prässätty tässä ja tässä mies vierellä kolme peliä päävalmentajana kaikki voittoja. On se noin helppo ottaa valmiina? Varmaan se ei tietysti lopettaa. Aika lailla on 100%. Okei, miten tämän päivän peli, jos mennään, millainen peli se oli Toni Koskelan mielestä? Joo, mitä toi Lassi sanoi, että yksi aloitti tosi vauhdilla, oltiin tosi välissä ja 5-6 minuuttia, kun päästiin semmoinen 5-6 minuuttia, että päästiin millään tavalla peliin mukaan. Sitten pikkuhiljaa päästiin siihen kiinni ja sitten siinä oli Juokunen semmoinen, kuten tuossa Roosuki sanoi, niin hyvin tasainen peli. Kahdesti semmoisia selkeitä maalipaikkoja missään nimessä kummallakaan jengillä. Ja sitten samaa tuohon väsytykseen, että me ollaan istuttu tässä bussissa sitten niin kuin muistamme tuntiin Vaasasta sunnuntaina 4 yöllä ja sitten lähdettiin tänne näin semmoinen reilu 24 tuntia matkusteltu tässä, niin se on ihan selvää, että se rupeaa näkymään tuossa toki jakso meilläkin ja ehkä se näkyy ennen kaikkea sitten niissä hetkissä, että tehdään niinku, vähän niinku
kaivetaan verta nenässä ja tehdään huonoja valintoja pallon kanssa ja annetaan niitä hetkiä. Se on vain ehkä niin kaksi puolustamassa 302 tilanteita, joita voi näkee, niin kolme neljä jopa siinä. Ehkä siinä se väsymys erityisesti näkyy, mutta kuitenkin mun mielestä siinä, vaikka me yritettiin puolustamaan tavalla, niin tehtiin se aika hyvin. Siellä ei ole maalipaikkoja, siellä ei ole hirveästi sellaisia hetkiä, että tässä voisi niinku luoda jotain isompaa. Sen jälkeen meillä on hyvin paljon kolmea ja hyvä näkyy vastausjälkeen. Väsyneenä niin huikea työmäärä, ja jos mä ajattelin sitä, että oltiin 4,5 viikkoa sitten viimeksi, me oltiin niinku pihan välissä, niin ajattelen sitä, niin erittäin tyytyväinen siihen, mitä me ollaan mennyt tässä eteenpäin joukkueena. Näistä pitää nyt nauttia ja ottaa itse luottamusta mukaan, mutta niin kuin sanoin, kolme peliä vasta takana, niin tässä kausi on vasta alussa. Niin missä tämä reipas tuulahdus napautti siltä, mistä se nyt on syntynyt? No totta kai siihen tullut tuohon mukaan, evata kuorta kasvelemaan enemmän mukaan kohti kuntoa. Taivuhan on todella kova luokka pelaaja tähän sarjaan. Pystyy pelaamaan silmällä aika hyvin ja molempiin suuntiin tekee aika paljon hyviä ratkaisuja tai erittäin hyviä ratkaisuja, ja se tietenkin helpottaa, ja sitten kyllä tuossa on se, että tuo meidän talviolosuhteet on lähinnä vitsi, niin siihen on ennen kuin kausi alkoi, niin meillä oli 15-16 tapahtumaa isolla kentällä, ja nyt niitä on kohtaiset alkaa loppu varmaan tuplaa, niin se helpottaa olosuhteet jossain. Miten sitä, mennään takaisin tähän Lappalainen Lindman akseliin, miten sä kommentoit heidän otteen? No totta kai se, että meidän vasen laita toimii aika hyvin, että taivu takana, niin tosiaan sitten vähän sanoinkin, niin aika hyvin pystyy pitämään piilossa sen, minkä valinnan tekee, ja pystyy katsomaan vielä sitten, että mikä niistä vaihtoehdosta, mitä me yritetään sitten syöttölinjoja ja hänelle avata, niin pystyy sitten katsomaan aika pitkään, mikä niistä ei ole auki, ja se tietenkin helpottaa tätä kaksikkoa, että saa aika hyvin paikkoihin niitä palloja, ja totta kai kohdalliset tukee toisiaan, toinen on Suomessa ei ole kovin montaa pelaajaa, joka pystyy syöttämään sillä ajatuksella, sillä rytmillä ja painolla, ja tavallaan kaikki siihen syöttöön liittyvät asiat, Lukas Lindman ja Lasse sitten niin todella nopea pallon kanssa ilman, niin tukee toisiaan hyvin. Vielä viimeinen kysymys, saatteko te pidettyä tämän Lappalaisen Lassin kesän loppuun asti Ropsissa? Lassi on itse asiassa HJK-pelaaja. Jos Lassi tällä tavalla jatkaa, niin kohdalla vaikeaa. Toivottavasti Lassi on erittäin lupa suomalaisuutta. Kiitos ja KuPS nousu. Tässä on tuo Antti Oukkosen tilanne. KuPS nousu! Onko hän tuolle Toipilas vai onko nuoremmat vieressä aloittamista paikkaa? Pelataan 33 peliä tässä näin, että meillä on semmoinen kuntien aika tarvitaan kaikkiin pelaajia. Keskiviikkona derbyä ja sitten pelataan sunnuntaina derbyä, keskiviikkona pelataan sitten Lahtia ja lauloita. Pelataan Tepsi vieraissa, niin kyllä luulen, että se ihan kaikki meidän pelaajat tulee tarpeeksi. Kiitos.